Vihreitä kuulia tuli siis lahjaksia. Sitten tuli petkistä ja tollasta hohoho, eli toperoonee. Siis ruvetaan havaamaan oikein pakettiin, nähdään mitä he Marko sitä sai. Sitten tällainen paketti tuli. Mä luulen, että täällä on karkki, mutta katsotaan. Jotakin karkki on niinku näkyy, mutta mitä? Jaha. Panda Suomi. Mä ostin näin hittekin joulun. No tässä on nyt toinen. Saa hiukasi sillä lailla herkutella ja näin. Sitten tällainen pehmeä paketti. Mitä mahtaa olla? Enpä tiedä, mutta katsotaan. Näyttäisi olevan jotain vaatteita ilmeisesti. Kyllä tässä oikeastaan niin tuohon arvostaa. Täällä on vielä verkkarituore. Tulee varmasti kyllä hyödyllisiä käyttöön nämäkin ja näin. Mitäs täällä sitten on? Katsotaan nyt täällä. Siis mitä? Karkkei. Täällä on karkkei. On se jollakin muuten tietoa, että mikä kauppa myy tällaisia karkkeja. En oo ikin nähnyt, mistä mä haluan ostaa. Sitten tuli arpoja ja näin. Sitten toinen paketti mummulta. Tällaisia on kyllä hyviä ja jos niitäkin maistelin, en tiedä tuleeko video muuten. Siinä oli paketti, sitten vielä avataan se. Seuraava video on se Savonlinnan paketti ja näin.